Me ollaan täällä tänään puhumassa seurustelusta ja oikeastaan meidän krediitit niin kuin kyseisestä aiheesta on se, että me ollaan päästy naimisiin ja ollaan onnellisesti naimisissa. Ja me ei halutakaan esiintyä ehkä alan asiantuntijoina. Me ei olla perheterapeutteja tai sosiaalialan koulutettuja, eikä haluta jotenkin pyrkiä vakuuttamaan teitä jostain tietystä oikeasta tavasta seurustella ja löytää puoliso. Sen sijaan me halutaan kertoa teille meidän tarina. Lähtökohtaisesti sen takia, että tarinat on tosi vaikuttavia. Ja mä haluan avata tämän illan sanomalla, että sä oot tosi tervetullut tänne. Ja kun mä sanon, että sinä, niin mä tarkoitan sinua, en sun ideaaliversiota. En sitä versiota, jollaiseksi sä haluaisit tulla. Tai jollaiseksi sä luulet, että sun pitäisi tulla. Vaan sä oot tervetullut just sellaisena kuin sä oot. Kaiken sen kanssa, mitä sä tuot mukanasi tähän huoneeseen ja tähän yhteyteen. Sä oot tosi tervetullut. Meidän tarina ja meidän polku on tuonut meidät tähän pisteeseen, missä me ollaan. Ja se sama koskettaa jokaista teitä. Ja se polku, mikä me ollaan Tatan kanssa kuljettu, se on opettanut meille tosi paljon Jumalasta. Se on opettanut meitä tuntemaan häntä, joka on meidät luonut. Se on opettanut meidät tuntemaan Jeesuksen, joka on meidät pelastanut. Ja jos se tarina, mikä me ollaan kuljettu läpi, on opettanut meitä, niin me uskotaan, että se voi opettaa myös teitä. Ja sama on sun kohdalla. Se polku, minkä sä oot kulkenut ja se tarina, minkä sä oot elänyt ja kaikki ne vaiheet, mitä sä oot kokenut, niin ne on pala palalta rakentanut sun sydämeen Jumalan tuntemista. Jumala on käyttänyt niitä asioita, tilanteita, tapahtumia, jopa haavoja opettaakseen jotain itsestään, hyvyydestään, omasta luonteestaan ja rakkaudestaan sua kohtaan. Ja se tarina voi opettaa Jumalan tuntemista myös muille. Mutta joo, tänään me ollaan tämmöisenä rakkauden lähettiläinä. Meistä on tosi siistiä olla naimisissa. Meistä on tosi mahtavaa olla vanhempia. Lapset on tosi siisti juttu. Me voidaan tosi lämmöllä ainakin yhden lapsen kokemuksella suositella kaikille naimisissa oleville. Ja mä haluaisin palata meidän tarinassa vuoteen 2009. Se oli meille tosi merkittävä vuosi. Se oli sellainen vuosi, kun Jeesus muutti itse asiassa meidän molempien elämän. Se oli tosi hauskaa. Se oli sellainen asia, mikä meitä yhdisti. Mä tulen sellaisesta taustasta, ihan pikakelaus vielä taaemassa, on se, että mun perhetausta on aika rikkinäinen. Mun isä jätti meidän perheen, kun mä olin noin 10-vuotias. Ja se jätti aika kovat haavat mun sydämeen. Ja nämä on sellaisia asioita, mitä me niin kun käsitellään näissä seurustelujutuissa. Et kun mä oon nähnyt, että mun isä on tehnyt jotain tällaista mun äidille, niin mä toistan sen mun elämässä. Että mä pelkään, että miehet tulee toimimaan mua kohtaan näin aina. Ja lähdin etsimään rakkautta sitten myös aina miehiltä. Ja 2009 mulla aikaisempi seurustelusuhde meni poikki. Ja se oli sellainen, että Jumala oli puhunut siitä jo aikaisemmin, että olisi hyvä tästä niin kuin päästä eroon, koska se ei ollut sellainen, missä mä kukoistin. Mä olin tosi lukossa, mä en oikein niin kuin uskaltanut olla oma itseni ja se ei ollut hyvä juttu. Mutta koska mä niin kipeästi tarvitsin rakkautta, niin mun oli niin kuin pakko olla siinä suhteessa. Mutta sitten, niin kuin Henri sanoi, niin Jeesus tuli ihmeellisellä tavalla ja muutti mun sydämen. Mä en pysty sitä mitenkään muuten selittää, kun Jeesus on ihana ja tekee sellaista meille. Hän rakastaa meitä ja se, minkä mä haluan siitä kertoa, on se, mikä koskettaa tätä aihetta, on se, että Jeesus sanoi, että hän rakastaa
mua niin paljon. Ja mä sanon, että Jeesus rakastaa sua niin paljon, että hän haluaa viettää meidän kanssa ikuisuuden. Miettikää sitä, että haluaisikohan joku viettää mun kanssa niin kuin tämän elämän. Onkohan mä niin kiva, että joku jaksaisi mennä mukaan naimisiin. Mutta Jeesus rakastaa meitä niin paljon, että hän haluaa viettää meidän kanssa ikuisuuden. Ja tämä sana muutti mun sydämen. Mä olin aivan eri nainen, eri tyttö, kun mä sain kuulla tämän. Ja siitä sydämen muutoksesta käsin mä uskalsin luopua tästä seurustelusuhteessa, jossa mä en kukoistanut, missä mä en ollut oma itseni. Ja siitä sitten, story jatkuu. Jumala jatkoi työtä mun sydämessä. Mitä sulle kävi, Henri? Puoli vuotta tästä. Me siis tunnettiin toisemme Tatan kanssa silloin. Ja puoli vuotta siitä Jeesus tosi radikaalilla tavalla kohtasi mut sellaisessa prosessissa, missä mäkin erosin mun edellisestä suhteesta. Ja mun sydän itse asiassa muuttui Jumalan rakkauden voimasta tosi ihmeellisellä tavalla niin, että se näkyi ihmisiin mun ympärillä. Ja tämä oli sellainen yhdistävä tekijä, joka toi mut ja Tatan yhteen ystävinä, jotka rakasti Jeesusta. Me vietettiin vuodenvaihteessa 2009 ja 2010 aika paljon aikaa yhdessä. Ja me rukoiltiin ja ylistettiin yhdessä ja puhuttiin Jeesuksesta. Ja kas kummaa tunteet heräs siinä vaiheessa. Mä olin siinä kohtaa jo melkein vakuuttunut, että tostahan tulee mun vaimo. Ei välttämättä kannata tehdä näin hätäisiä johtopäätöksiä, mutta mä koin jotain tosi voimakasta yhteyttä Tatan kanssa. Ja ne hetket, mitä me vietettiin yhdessä, oli tosi merkityksellisiä. Mä tietysti päätin kertoa Tatalle mun tunteista, että mitä mä tunsin häntä kohtaan. Ja Tata oli just muuttanut Helsinkiin, joten se tapahtui puhelimessa. Ja mä sitten tunnustin rakkauteni Tatalle. Ja aivan kun sieltä olisi tullut sellainen harjoiteltu vastaus, että ei. Mä haluan olla sun ystävä. Mä en tiedä, onko sä kokenut tällaista, mutta se ei aina tunnu ihan kauhean kivalta. Herralle kiitos, Tata oli tosiaan muuttanut Lahdesta Helsinkiin. Me ei nähty ihan niin usein kuin aikaisemmin, joten me vältyttiin aika monelta semmoiselta kiusalliselta hetkeltä, koska me säilyttiin kuitenkin ystävinä. Ja tätä ystävyyttä jatkui muutaman vuoden ajan. Tata asui Helsingissä ja kävi tekemässä opetuslapseuskoulun maailmalla. Mä asuin Lahdessa ja me ei sen enempää oltu kauheasti yhteydessä. 2012 mä sain yhden elämäni parhaista uutisista. Tata muuttaa takaisin Lahteen. Ja vanhat tunteet heräs saman tien ja ne tuli moninkertaisina takaisin. Ja mun täytyy sanoa, että tässä vaiheessa mun silmissä Tata oli tämmönen niin kuin ihmeellinen nainen, joka on täysin mun mahdollisuuksien ulkopuolella. Se oli niin kuin se, miten mä katsoin Tataa silloin keväällä, kun Tata takaisin Lahteen palasi ja tuli takaisin mun elämään. Ja mä olin siinä aika vaikean paikan edessä, koska mä olin kerran jo aikaisemmin asettanut itseni sille paikalle, mistä mut ammuttiin hyvin tehokkaasti alas. Ja mä jouduin käymään päässäni koko ajan sitä keskustelua itseni kanssa, että haluanko mä ryhtyä tähän oikeasti. Varsinkin kun mä ajattelin jatkuvasti, että ei mulla ole mitään mahdollisuuksia, koska Tata oli mun silmissä niin ihmeellinen. Ja mä vietin kesän sitten miettien tätä asiaa. Tata liittyi meidän seurakunnan nuorisotyön tiimiin ja me nähtiin toisiamme 2 kertaa viikossa tai useammin, mikä ei tietenkään auttanut tätä asiaa yhtään. Ja sitten mä lopulta tulin siihen tulokseen, että en mä pääse tästä jutusta yli. Että mun täytyy tehdä asialle jotain. Mutta sitten mä tein jotain, mitä mä en ollut silloin 2009 tehnyt. Mä menin Jumalan eteen rukoilemaan ja mä rukoilin näin.
että Herra, sä oot Tatan isä. Että saanko mä tavoitella Tataa? Ja rukouksessa mä koen, että Jumala sanoi, että joo, sä voit tavoitella Tataa. Sitten mä olin silleen, että yes! Ja me käytiin lounaalla, se ei ollut oikeastaan treffit, mutta sitten me mentiin oikeasti treffeille. Ja se oli tosi upeata. Mä olin tosi fiiliksissä. Mä vieläkin muistan, miltä Tata näytti. En kyllä muista, mitä sillä oli päällä, mutta mä en kiinnitä sellaisiin asioihin välttämättä huomiota. Mutta silti, mä muistan, miltä Tata näytti. Mä muistan ilmeitä, mitä Tatan kasvoilla oli, kun me keskusteltiin elämästä. Ja mä olin tosi fiiliksissä siitä. Ja siitä hetken päästä mä lähdin mun ystävän kanssa jenkkeihin. Ja tää oli niinku mun fiilis, kun mä lähdin sinne. Että vau. Että niinku, meillä oli niin hienot treffit, mulla on niin hyvä fiilis tästä. Mä en malta odottaa, että mä pääsen kotiin. Me oltiin 3 viikkoa siellä. Palataan Suomeen mun ystävän kanssa. Ja ensimmäisen kerran, kun mä tapaan Tatan, niin Tata ei suostu katsoa mua silmiin. Se oli kuin muuri olisi vedetty siihen eteen. Ja me ei ollut tässä vaiheessa käyty vielä keskustelua meidän suhteen tilasta. Ja mä totesin, että okei, no tää on vähän kiusallista. Ja sitten kesti muutaman päivän ja sitten me lopulta tietysti käytiin tää keskustelu, jossa mä sitten kerroin Tatalle, että hei, että sä oot niinku upein nainen, kenet mä tiedän, mä haluan tavoitella sua. Ja mä sain sellaisen etäisesti tutun vastauksen, että sori, että musta meidän pitäisi olla vaan ystäviä. No, mä menin Jumalan eteen ja sillä, että okei, sä annoit mulle luvan tavoitella Tataa. Mutta se sanoi ei, että mikä tää juttu on. Ja mä koin, että Jumala sanoi, että sä voit edelleen tavoitella Tataa. No, tuumasta toimeen. Mä jatkoin Tatan tavoittelua. Tietysti niissä rajoissa, mitä Tata mulle omilla sanoillaan käytöksellään asetti. Mä en niin kuin tunkeillut ja ei tarkoittaa edelleen ei. Ymmärtäkää mut niin kuin tässä oikein. Me oltiin ystäviä. Ja tämä prosessi toistui vielä 2 kertaa seuraavan 5 vuoden kuluessa. Mä en mene yksityiskohtiin sen tarkemmin, mutta haluan, että tiedätte, että se ei tuntunut ihan kauhean hyvältä. Ja viimeisellä kerralla mä aloin olla jo sen verran epätoivoinen. Jostain syystä mä olin täysin vakuuttunut tässä vaiheessa siitä, että Tata on mun tuleva vaimo. Mä en vaan tiennyt, että milloin se tapahtuisi. Ja tää on myös hyvä pointti muistaa. Mä en koskaan sanonut tätä Tatalle. Ymmärrättekö? Se ei ole hirveän hyvä laini, että sä meet jollekin sanomaan, että hei, musta tuntuu, että Jumala on tarkoittanut meidät yhteen. Jumala puhui mulle, että sä oot mun tuleva vaimo. Älä tee niin. Mä en tehnyt todellakaan niin. Mutta mulla oli joku tällainen niin kuin palava vakaumus ja niin kuin joku sellainen mun sydämessä, että mä tiesin, että Tata on mun tuleva vaimo. Joten mä tein sellaisen älyttömän lupauksen. Koska mä en siis tiennyt, milloin tämä tulisi tapahtumaan, niin mä lupasin Tatalle, että mä en tavoittelisi sitä vuoteen. Että mä otan etäisyyttä, me niin kuin jäähdytellään tilanne, annetaan tilanteen sillä niin kuin olla rauhassa. Ja katsotaan vuoden päästä uudelleen. Mä ajattelin, että vuosi on riittävästi aikaa, että Tata tulee järkiinsä. Ja ehkä se tapahtuisi sitten vuoden päästä. Joten mä vetäydyin ja annoin tilanteen jäähtyä. Nyt on mun vuoro kertoa mun puoli asiasta. Musta on ihan järkyttävä kuva teidän mielissä tällä hetkellä. Mä vaan aina torjun. Ei. Joten mä haluan kertoa, miten tämä minun puolellani meni. Eli tällöin tosiaan, kun Jeesus muutti meidän elämät 2009 ja me hengailtiin tosi paljon, niin Henri ei ollut ainoa, jolla oli tunteita
siinä tosi luonnollisesti, kun hengaa toisen sukupuolen kanssa, vastakkaisen sukupuolen kanssa, niin helposti tunteita syntyy. Ja mulla oli tämä ja mun niinku ajatuksissa, että vaikka ketä kohtaan voi olla tunteita, voi olla, että niinku vähän kiinnostaa moni, mutta Jumalalla on kuitenkin niinku yksi meille ja mä haluan löytää sen. Ja, kun Jeesus oli tosi radikaalisti muuttanut mun elämän, niin se tarkoitti oikeasti sitä, että Jeesuksella on lupa tulla mun elämän joka ikiselle osa-alueelle. Ei ole yhtäkään sellaista aluetta, jos mä oon silleen, että ei Jeesus, mä päätän tästä itse, mä päätän kuka mun mies on. Vaan joka ikinen meidän elämän osa-alue kuuluu Jumalalle, eikä pelkästään niin, vaan Jumala tasan tarkkaan tietää, mikä meille on parasta. Ja mulla oli tämä mun sydämellä, ja vaikka meillä oli tosi ihanaa aikaa Henrin kanssa, ja mä en ollut kenenkään miehen kanssa kokenut niin syvää yhteyttä kuin Henrin kanssa, ja mun vatsassa kutisi ja oli jonkun verran tunteita, niin mä en antanut mun tunteiden viedä vaan suoraan. Tää on yksi juttu kanssa, että me voidaan hallita meidän tunteita jollain tasolla. Oli jotain tunteita, mutta mä pystyin päättämään, että alaks mä pumppaan niitä ja hiittelee kaikkien mun tyttökavereiden kanssa ja muuta tällaista. Vai että meneekö mä niiden tunteiden kanssa Jumalan eteen ja kysyn, että mitä mun kuuluu tehdä. Ja mä koin todella selkeästi, että mun ei kuulu alkaa seurustelemaan vielä tässä vaiheessa tai ei kuulu olla mitään. Joten koska rakastin Henriä ystävänä niin paljon, niin halusin ilmaista erittäin selkeästi, että ei. Ymmärtäkää, että se oli rakkautta sen takia, että mä en halunnut jättää mitään semmoista mä en halunnut pelata mitään semmoista peliä, että Henri jäisi odottamaan, että mä sanoisin, että no mulkin vähän tunteet, mutta en mä nyt viittii. Ja että oottele se mua, mä oon täällä Helsingissä elän elämääni ja oottele se mua siellä Lahdessa. Vaan mä halusin selkeästi olla silleen, että ei, että jos joskus tapahtuu jotain, niin sit se on ihan uusi juttu ja ei, aivan suoraan. Ja, niin, pahoittelen, että se tuntui pahalta, mutta näin minä koin. Jälkiviisaana mä voin itsekin todeta, että vaikka me rakastettiin tosi vilpittömästi Jeesusta, niin me ei oikeasti oltu valmiita parisuhteeseen toistemme kanssa. Niinpä. Me oltiin oikeasti tosi nuoria, 19-vuotiaita, se on nuori. Sitten tuli semmoiset pari vuotta, kun Henri sanoi, että mä asuin Helsingissä ja tein opetuslapseuskoulun, jolloin Jumala tosi paljon hoiti ja paranti mun sydäntä. Ja meidän sydämet on semmoisia, mitä me tuodaan parisuhteeseen. Me tuodaan se pöydälle, mitä me ollaan koettu, minkälainen kuva meillä on miehistä, mitä ikinä haavoja ja juttuja meillä on meidän sydämissä. Niin tämä oli semmoista aikaa, kun Jumala vaan hoiti mun sydäntä ja puhui siitä, kuinka paljon hän rakastaa mua. Ja hylkäämisen pelko, joka oli hallinnut mun kaikkia ihmissuhteita, niin Jumala alkoi sitä parantaa ja se oli tosi kaunista. Ja yksi toinen juttu, mikä myöskin muuttui, oli se, että Jumala muutti sen, minkälaisista miehistä mä tykkäsin, tai minkälaiset miehet oli mun mielestä viehättäviä. Mä olin aina ihastunut aikaisemmin sellaisiin miehiin kuin mun isä oli. Mun isä on tosi karismaattinen ja tosi hauska ja tosi sellainen äänekäs ja vähän sellainen, että se satuttaa ihmisiä myöskin tällä huumorillaan. Niin mä olin ihastunut tämmöisiin pelleihin myöskin. Ja se aina sattui, koska ne oli myös tosi kovia mua kohtaan. Ja tässä parin vuoden aikana Jumala muutti oikeasti mun silmät ihan täysin, muutti mun sydämen, että mä aloin ihastumaan ihan erilaisiin tyyppeihin. Ja sekin oli tosi jotenkin ihanaa, silleen, että meillä voi olla sellainen kuva, että minkälainen mun tuleva mies on. Mä oon tehnyt joskus listoja, että tämmöisen mä haluan ja muuta. Mutta Jumala taas on tarkkaan tietää, mikä meille on parasta ja voi tulla muuttaa meidät niin, että me myöskin ihastutaan oikeanlaisiin tyyppeihin. Mutta sitten päästään siihen Henrin elämän kohokohtaan, kun minä muutin takaisin Lahteen. Ja se oli mustakin tosi ihanaa. Ja taas kerran, kun hengailimme Henrin kanssa, niin myöskin minun tunteeni heräsivät. Kyllähän te nyt näette, Henri on törkeän komea ja aivan ihana tyyppi. Niin totta kai munkin tunteet alkoi heräämään. Ja mä taas säikähdin, että ei voi vitsi, mä oon kerran sanonut jo Henrille ei. Ja mitä mä nyt teen näillä mun tunteilla. Ja mä muistan yksi kerta, kun mä tajusin sen, mä olin ihan paniikissa. Mä poljin takaisin kotiin mun kämppiksen luo. Ja mä rukoiltiin heti mun kämppiksen kanssa, että mitä mä tehtäisiin tämän kanssa. Ja mä koin, että Jumala antoi mulle tämmöisen kuvan
koska Jumala puhuu meille ja jokainen meistä on luotu kuulee Jumalan ääni. Mä näin tämmöisen kuvan, että Henri oli tämmöisen kakkukuvun alla, tämmöisen lasikuvun alla. Ja mä kiersin sitä lasikupua ympäri silleen rauhallisesti ja katsoin Henriä siellä lasikuvun alla. Ja tämä saattaa kuulostaa sulle hassulta kuvalta, mutta se oli mulle aivan selkeä, että mä saan ihan rauhassa tutkia Henriä ja tutustua Henriin ilman mitään pelkoa, että mä satutan häntä tai apua, mitä tästä tulee ja muuta. Ja se kuva jotenkin ja se, että me rukoiltiin, niin se toi mulle semmoisen niin kuin rauhan tutkiskella, että voisiko Henri olla oikeasti se mun tuleva puoliso. Että mulla on näitä tunteita, mutta onko meillä niin kuin tarpeeksi yhteistä ja muuta. Ja mulla oli tämmöiset 3 kysymystä mun sydämessä, joihin mä lähdin etsimään vastauksia. Ensimmäinen, nämä kysymykset saattaa olla teillä tosi erilaisia, mutta nämä oli niin kuin mun semmoisia, mitä Jumala oli puhunut mun elämästä. Ensimmäinen oli tällä, että Jumala on laittanut muhun musiikin lahjan ja mä rakastan tehdä musiikkia ja laulaa. Ja mä katsoin Henrin elämää, että onko niinku musiikki sellainen, mikä me voitaisiin jakaa Henrin kanssa. Toinen juttu oli sellainen, että mä haluan, että mun tuleva koti, meidän nykyinen koti, mun tuleva koti on semmoinen, missä niin kuka vaan saa tulla ja että on sellainen niin yhteisöllinen meininki. Ja sitten mä katsoin Henrin elämää, että miltä se näyttää, onko se sellainen sopiva tähän touhuun. Ja 3. juttu oli sellainen, minkä Jumala oli puhunut tosi selkeästi, että mun tehtävänä on mennä kaikkiin kansoihin. Mulla on lähetystyö mun sydämellä ja sitten mä aloin niin kun tutkimaan Henriä, että miltäs Henrin elämä näyttää. Tällä hetkellä se asuu Lahdessa, mutta onko jotain muuta? Ja sitten niin kuin Henri kertoi, niin käytiin treffeillä ja se oli ihmeellistä, miten niin kun, mulla oli nämä 3 kysymystä mun mielessä ja muun muassa näillä treffeillä, joilla Henri muistaa, että miltä mä oon näyttänyt, niin Henri yhtäkkiä alkoi vaan puhua musiikista ilman mitään, että mä olisin kysynyt, no mitäs mieltä sinä olet musiikista? Vaan niin kuin Henri vaan alkoi puhua siitä ja kuinka tärkeänä se näkee sen mun elämässä ja mä vaan itkin siellä, että voi vitsi, että nyt niin kuin tähän yhteen kysymykseen tulee vastaus ja sitten niin kuin pikkuhiljaa näihin kysymyksiin, mitä mä mietin, niin alkoi tulee vastauksia. Mutta niin kuin Henri itse kuvasi äsken, että sulla oli sellainen palava varmuus siitä, että mä oon sun tuleva vaimo, niin mä näin sen tosi selkeästi Henrin silmistä. Kun mä katsoin Henriä, niin mä näin niin kuin ne unelmat siellä. Ja mä en ollut vielä niin pitkällä, joten aina kun Henri teki tämän aloitteensa, että hei, mä tykkään susta, sä oot upea ja että voisiko tää olla jotain, niin mä en ollut vielä siinä. Ja mä aina olin niin kuin rukoillut etukäteen ja mulla oli aina sellainen olo, että ei ole vielä aika. Joten en ole oikeasti kauhea ihminen, vaan oikeasti mä niin kuulin, että ei ollut aika lähteä seurustelemaan vielä. Joten sanoin yhteensä 4 kertaa sitten Henrille ei ja sitten hän meni lupaamaan tämmöisen lupauksen, että ei tavoittelisi minua vuoteen. Jälkikäteen mä oon tosi kiitollinen jokaisesta eistä. Mä oon tosi kiitollinen siitä, että Tata oli kuuliainen omalle sydämelleen ja Jumalalle. Ja samaan aikaan mä oon kiitollinen siitä, että mä en ollut ihan sekasin, kun mä ajattelin, että Tata tykkää musta, koska se ei koskaan sanonut mitään omista tunteistaan. Mutta mä osasin sentään jotain tulkita oikein. Tästä mun lupauksesta seurasi jotain. Se antoi Tatalle tilaa tutkia mun elämää ja omia tunteitaan ja jatkaa sen kakkukuvun ympäri kulkemista. Ja ei varmaan kuukauttakaan mennyt, ehkä kuukausi. Mun täysin tietämättä Tata puhui ystäviensä kanssa, että millaista olisi seurustella Henrin kanssa. Niin, että en mä vaan tiedä ketään niin kuin Henriä. Että voi, että mä oon sanonut sille 4 kertaa ei. Että mulla on vaan näitä tunteita, mutta mä en vaan tiedä mitä tehdä niillä. Ja, niin. Meni 2 kuukautta ja me oltiin suunnittelemassa meidän parhaiden ystävien häitä. Mä olin bestmanina ja Tata oli kaasona. Ja me sen suunnittelupalaverin jälkeen jäätiin sitten viettämään iltaa 2 ja vähän keskustelemaan. Me itse asiassa suunniteltiin yhtä koulutusta, mikä meidän piti tämmöisessä valtakunnallisessa tapahtumassa vetää yhdessä.
ja alettiin puhua jotain Jumalasta ja yhtäkkiä jotain alkoi tapahtua siellä. Me oltiin Lahdessa siis ravintolassa, istuttiin vastakkain ja mä itse koin sen semmoisen Jumalan pyhyytenä, joka ilmestyi siihen hetkeen. Ja mä näin, että jotain alkoi niinku tapahtua tatassa ja niinku jotain sellaista tosi syvää alkoi tapahtua. Mä aloin itkeä, vaan tälleen itkiä. Ja mä en saanut mitään muuta mun niin kun itkuni seasta sanottua kuin Henrille, että oota, jotain hyvää on tapahtumassa. Ja ette voi uskoa, mä itkin yli tunnin siellä ravintolassa. Ja niin kuin Henri sanoi, niin oli ihan mielettömän sellainen pyhä ilmapiiri. Ja mun sydämessä tapahtui ihmeellisiä asioita. Jumala tosi silleen yksityiskohtaisesti jotenkin vastasi mun kysymyksiin ja hoiti mun sydäntä. Musta tuntuu, että niinku viimeiset rippeet semmoisesta hylkäämisen pelosta, mitä silti vielä mun sydämessä oli ollut, että mä en ollut uskaltanut heittäytyä tähän seurustelusuhteeseen aikaisemmin, niin Jumala tuli vaan pyyhkimään ne pois ja mua vaan itketti, kun se tuntui niin hyvältä, että ei niinku pelko vaan menetti otteen mun elämästä. Ja mä kävin läpi mun päässä profetiat, mitä mä olin itse saanut ja mitä muut oli kuullut mun tulevasta miehestä ja tsekkailin silleen, että joo, sopii tälleen vähän niin kuin. Ja sitten mä niinku rauhassa mietin, että mitä vitsiä mä sanon nyt Henrille siinä mun itkun seassa. Ja mulla tuli tällainen lause mieleen, johon mä kysyin sit Jumalalta vahvistusta, että voiko mä sanoa tälleen Henrille. Ja mulla tuli sellainen rauha, että tää on se, mitä mun kuuluu sanoa. Ja haluankin tästä jotenkin johtaa sen, että oikeasti Jumala puhuu näistä asioista. Nämä on niin vaikeita asioita, mistä kuulla, koska näissä on tunteet niin paljon pelissä. Mutta jos me ei niin kuin hypetetä niitä meidän tunteita itse, niin me pystytään niiden tunteiden niin kuin keskellä ja kanssa kuulemaan, mitä Jumala haluaa sanoa. Ja mä kuulin tosi selkeästi aikaisemmin, että ei. Mutta että sitten taas tämä, mitä Jumala niin kuin vahvisti, se ei ollut sellainen, että Jumala sanoi, että Henri on tuleva puolisosi, vaan Jumala vaan vahvisti sen, että se, mitä mä haluan sanoa Henrille, niin se on hyvä. Ja silleen se menee rakkaudessa, että se on niin kuin mun valinta avata mun sydän Henrille ja rakastaa Henriä. Joten tämä lause, jonka sitten sanoin Henrille vähän tämän itkemisen jälkeen oli, että Henri, mä pyydän, että mun sydämessä on jotain niin suurta heräämässä, että mä pyydän, että annat mun sydämelle vielä yhden mahdollisuuden, että tavoittele mua vielä. Ja sitten sanoit, että sä et voi luvata mitään vielä. Ja mä sanoin, että mä oon odottanut sua ja mä voin vielä odottaa sua. Ja siinä iltana tapahtui jotain tosi sellaista merkittävää meidän niin kuin suhteessa. Ja me ei silloin päätetty, että me aletaan seurustelemaan. Me lasketaan meidän seurustelu alkaneeksi siitä hetkestä. Mutta sitä ennen me koettiin, että meillä oli jotain, mitä meidän piti vielä tehdä. Mulla oli jotenkin tosi selkeänä mun sydämessä sellainen olo, että mä haluan mennä Henrin kanssa mun isäni luo kysymään, että mitä sä oot mieltä, että jos me alettaisiin Henrin kanssa seurustelemaan. Ja tää saattaa kuulostaa hassulta, te kuulitte, että mun isä on jättänyt meidän perheen ja muuta. Mutta Raamattu sanoo, että kunnioittakaa teidän vanhempia. Ja kunnioitus on jotain sellaista, mitä ei niin kuin ansaita, vaan se on vain Jumalan sana. Ja mä halusin osoittaa mun isälleni kunnioitusta tällä. Että me mentiin sitten mun isän luokke kysymään, että mitäs mieltä olisit tästä jutusta. Ja isä sitten sanoi, että tämä on hyvä juttu. Ja samalla, mitä me tehtiin myöskin sitten parina seuraavana päivänä, on se, että me avattiin tämä meidän kuviomme meidän hyville ystäville ja meidän pastorille. Ja tämä on ollut niin tärkeää ja tämä on niin tärkeää, että avaa sen seurustelusuhteen niin, että siihen saa tulla sanomaan, niin kuin, että mikä on hyvää, toi näyttää hyvältä, tossa voisi vähän kasvaa. Ja kun jotenkin siinä semmoisessa rakkauden huumassa, niin siinä voi olla niin sokea joillekin jutuille. Ja se on niin tärkeää, että on niin kuin ihmisiä ympärillä, jotka voi puhua siihen suhteeseen. Mä sanon jopa niin vakavasti, että jos sitä haluaa jotenkin peitellä tai siitä ei saa sanoa jotain, niin silloin siinä on jotain pielessä. Aivan. Me ei haluttu heti julkistaa meidän suhdetta, koska me oltiin johtamassa nuorisotyötä, mutta se ei tarkoittanut sitä, että me oltaisiin salailtu sitä, vaan me haluttiin kutsua meille tärkeitä ihmisiä puhumaan meidän elämää ja näkemään se, minkä keskellä
me elettiin. Mun täytyy vielä hypettää sitä, että se on niin siistiä, miten me oltiin oltu monta vuotta ystäviä, mutta sitten kun mä antauduin sille niin kun rakkaudelle, niin ne tunteet, mitkä tuli, niin se oli ihan käsittämätöntä. Siis se vaan, että sai pitää Henriä kädestä kiinni ja kävellä sieltä ravintolasta ulos, missä me oltiin, niin se oli niin upeata. Ja jotenkin ei tarvitse jännittää sitä, että jos alkaisi seurustelemaan hyvän ystävän kanssa tai mitään. Siis todellakin siihen voi tulla tunteita. Mä tunnen niin syviä tunteita edelleenkin Henriä kohtaan, että jotenkin se oli ihan mahtavaa. Eli tämä oli yksi asia, mikä me opittiin. Me haluttiin avata meidän suhde toisille. Toinen asia, mitä me koettiin, että me halutaan jakaa, mikä me opittiin, liittyy tämmöiseen fyysiseen yhteyteen seurustelussa. Se on tietysti tällainen niin kuin tämän aiheen kuuma peruna, että mitä saa tehdä, mitä ei saa tehdä. Ja mä kirjoitin ylös muutamia asioita, mitä me niin kuin tosi selkeästi ollaan opittu siitä asiasta. Ensinnäkin Raamattu tosi selkeästi opettaa, että seksi kuuluu avioliittoon. Ja käänteisesti siis, että ei seksiä ennen avioliittoa tai sen ulkopuolella. Se on aika yksiselitteisen selkeästi meidän Raamatussa. Seurustelus meille ja myös teille on tosi tärkeää, että me itse asetetaan omat rajamme ja pidetään niistä kiinni. Ja samaan aikaan kunnioitetaan niitä rajoja, mitä se toinen on asettanut. Puhtaus on tosi arvokasta ja sitä kannattaa tavoitella. Rakkaus lähtee aina liikkeelle toisen ihmisen parhaasta, eikä koskaan omista tarpeista tai haluista. Ja yksi haitallisimpia asioita, mitä me voidaan tehdä meidän omalle sydämelle, on ajautua johonkin, mitä me ei todellisuudessa itse haluta tehdä. Me pidettiin kiinni Jumalan sanasta, mutta me ei onnistuttu pitämään kiinni niistä rajoista, mitä me itse asetettiin. Ja jälkiviisaana taas se tuntuu itse asiassa tosi hölmöltä, koska me ollaan opittu sen jälkeen tosi paljon. Ja C.S. Lewis on kirjoittanut jotain, mikä resonoi tosi vahvasti mun sydämessä. Mä oon kirjoittanut tälle, että himo on heikkoa ja haurasta verrattuna siihen rikkaaseen ja voimakkaaseen haluun, joka syntyy, kun himo kuolee. Ja tämä on totta. Ne niin kun surkeat niin kun himot, mitä olen ehkä tuntenut joskus niin kun nuorempana tai meidän suhteessa, ne ei ole mitään verrattuna siihen yhteyteen, mitä me saadaan nyt kokea. Ja se on ihmeellistä. Ja niin, jälkiviisaus on paras viisaus. Ja niin kun Herran armosta me niin kun pidettiin hänen sanastaan kiinni, vaikka me niin kun lipsuttiin joistain niistä rajoista, mitä me ehkä itse koettiin hyväksi. Ja ne on tosi henkilökohtaisia juttuja. Mä tunnen pareja, jotka ei ole suudellut ennen naimisiin menoa. Ja se on toiminut niille tosi hyvin. Sitten mä tunnen pareja, jotka on suudellut ennen naimisiin menoa. Se on toiminut niille hyvin. Ja niin kun, tähän ei ole ehkä sellaisia yksiselitteisiä juttuja. Mutta niin kun pitäkää kiinni niistä, mitä sä itse asetat. Ja pidä omat tuntos puhtaana Jumalan edessä ja puolisos kanssa. Niin, se halu ei todellakaan ole väärin. On tosi hyvä, että sä haluat sitä toista ehdottomasti. Ja Raamattukin sanoo, niin, että jos mies haluaa vaimoa, niin jees, menkää naimisiin. Se on niin kuin tosi hyvä juttu. Et sitä ei niin kuin kannata mitenkään hävetä. Se on tosi hyvä juttu. Mutta sitten täydennän vielä tuohon just sen, että se, että kunnioittaa toista ja toisen asettamia rajoja, niin kun on se halu, niin voi olla, että se toinen haluaa työntää sitä rajaa niin kuin pidemmälle jossain vaiheessa. Mutta se kunnioitus ja rakkaus on sitä, että haluaa niin kuin pitää sen niin kuin rajan, minkä se on oikeasti niin kuin, asettanut aikaisemmin, eikä siinä himossaan asettama raja. Ja niin.
niin kuin Henri sanoi, niin ei ole yksiselitteistä muuta kuin se, mitä Raamattu sanoo. Ja tässä niin kuin muussakin elämässä niin on niin ihanaa, että meillä on Jumala, jonka kanssa me voidaan elää suhteessa ja saada olla kuuliaisia niissä jutuissa, mitä kokee, että Jumala antaa just teidän suhteelle. Sitten vielä yksi ihana asia, mitä saimme oppia seurustelun aikana, on se, että vaikka me oltiin ihan superhyviä ystäviä ennen kuin me alettiin seurustella, ja Henri oli yksi mun parhaista ystävistä, niin silti kun me alettiin seurustelemaan, niin me päästiin taas niin kuin, astetta syvemmälle meidän yhteydessä. Ja se tarkoitti myös sitä, että kun mentiin askel pidemmälle niin kuin yhteydessä, niin että uusia asioita tuli pintaan, niin kuin kipuja meidän sydämestä. Ja se oli niin hassua, että mulla oli sellainen olo, että mä oon niin valmis ihminen, mä oon käsitellyt niin paljon mun pelkoja, mä oon niin ready. Sitten mä aloin seurustelemaan, ai kauheeta, mitä tuli niin kuin pintaa. Ja se oli tosi hyvä. Se oli tosi hyvä. Ja meidän niin kuin semmosena mottona koko seurustelun ajan ja semmoisen niin kuin ihmeellisenä Jumalan armona oli se, että meidän niin kuin motto oli se, että ei häpeää, eroon kaikesta häpeästä. Ja aina kun oli jotain sellaista, mitä mun teki mieli piilottaa Henriltä, joku menneisyyden juttu, mitä mä oon tehnyt tai ollut, tai joku nykyinen juttu, mitä mä pelkään tai oon tehnyt tai jotain muuta, niin sen ylle tuli ihan mieletön paino. Semmoinen, että mä en voi olla kertomatta tätä. Ja välillä mä pelkäsin niin paljon, että mä sanoin Henrille vaan, että mun täytyy kertoa sulle jotain, mutta mä en voi vielä. Ja sitten kun mä olin sanonut sen, niin sitten mun oli pakko kertoa. Ja se oli niin siistiä, että me jaettiin kaikki. Ja se oli ihan mahtava matka kohti avioliittoa, koska avioliitto on sitä, että ei ole mitään niin kuin piilotettua, ei ole mitään meidän välissä, me ollaan yhtä. Niin se oli niin hienoa opetella sitä jo seurusteluaikana, että toi asioita valoon. Ja yksi juttu, mitä me tehtiin tosi paljon, kun nousi tämmöisiä kipeitä asioita pintaan, niin me kysyttiin Pyhältä Hengeltä, että mistä tämä nousee, mikä tämä juttu on. Ja sitten me kuunneltiin yhdessä ja sitten me kuultiin yhdessä ja sitten me toimittiin sen mukaan ja sitten me rukoiltiin ja se oli tosi ihanaa. Siinä vaan niin kuin rakastui toiseen enemmän ja se oli niin ihmeellistä ja hoitavaa, että kun mä jaan Henrille jotain, niin kuin, mitä mä häpeän niin paljon ja mitä niin kuin mä ajattelen, että Henri näkee mut aivan erilaisena, kun mä tuon tämän valoon, niin Henri onkin silleen, että vitsi mä rakastan sua enemmän. Se oli niin ihmeellistä, että miten niin kuin sai kokea siinäkin vaan sellaista yhteyttä. Se on seurustelussa tosi kaunista, että saa niin kuin syventyä siinä yhteydessä. Se on ehkä merkittävintä mun mielestä. Se, että yhteys syvenee, kun suhde etenee. Kun me oltiin ystäviä, me jaettiin tiettyjä asioita. Me sain nähdä Tatasta tietyt asiat, jotka Tata oli valmis paljastamaan, jotka se ystävyyssuhteen tällainen niin kuin turvallisuus mahdollisti. Ja kaikki, mikä aina paljastui, niin sai mut rakastamaan Tataa enemmän. Sama juttu kävi seurustelussa, siinä meidän yhteys kasvoi syvemmäksi ja taas uusia juttuja paljastui, tuli esiin. Me saatiin jakaa syvempiä asioita ja se taas sai mut rakastamaan Tataa enemmän. Sama juttu tapahtui taas kihloissa ja avioliitossa ja jokainen tällainen paljastus, mitä me tuodaan esiin meidän omasta sydämestä, niin mä näin ne sellaisena, että sellainen aarre, joka on ollut peitettynä, saa tulla esiin ja paljastua ja mä saan löytää sitä lisää. Se, mitä Tatan sydämestä löytyi ja tuli esiin. Ja se on ollut mulle sellainen niin kuin ehkä merkittävin asia seurustelussa ja myöskin nyt avioliitossa. Voitaisiin kertoa vaikka mitä storeja, mutta tähän alustuksen loppuun haluamme hehkuttaa parisuhdetta. Se on oikeasti ihan sairaan siistiä ja jotenkin haluan vaan naisena sanoa miehille täällä, että tällainen tavoittelu, mitä mä sain kokea, niin se nosti mun arvoa ihan mielettömästi. Jeesus toimii tosi samalla tavalla. Jeesus niin kuin tavoittelee meitä rakkaudellaan ja me sen kautta saadaan tajuta sitä, että kuinka arvokkaita ja rakastettuja me ollaan. Ja teillä miehillä on ihan mieletön rooli ja tehtävä siinä, että saatte olla nostamassa naisia. Ja todellakin me naiset tykätään siitä. Ei tarvitse mitään niin kuin kovaa machoilua tai mitään sellaista, vaan niin kuin tällä lämmittää meidän sydämiä ihan sikana. Ja niin. Kannattaa seurustella.
Haluatko sanoa vielä jotain? Joo, kiitos, että me saatiin jakaa teille meidän tarina. Yes.